Joo. PT:hen tuli lokarit ja avataan kohta ne paketit tosta, mutta sitä ennen avaa vielä kävi hakemassa toisen jalustan kolmijalan tuolle juurikin sille kameralle. Ja sitten hain myös tämän varaakku powerbankin oli tarjouksessani kympin, vai mitä se oli. Niin. On sitten kummallekin kameralle oma varapankki, jos tarvii yhtä aikaa. Kympin on, niin ei ole enää paha. No taisi olla 12 € tai jotakin. Tämän kameran kanssa on vielä ihmettelemistä. Joo, juu, tää vähän tökkii tämän kameran kanssa, kun joutuu opettelee vielä sitä kaikkea siihen täytyykään sitten oppi tuntemaan ja silleen. Niin, siinä on nyt toi kalansilmäobjektiivi, eli tulee nyt sitten vähän laaja kuvaakin. Niin. Hetkinen. Eipäs muuten olekaan. Missäs se sitten on? No niin, nyt pitäisi olla. Nyt pitäisi olla laajakuvalinssi. Tai onkin. En tiedä, kun en ole vielä testannut sen toimintaa. Kyllä se niin kuin näyttäisi. En tiedä. Sen näkee sitten. Niin, tää jäi tää powerbankki. Homma kesken. Minkäs? Tuo. Haa.
kaksoisnapauttamalla ruutua, niin se löytää kasvot. Joo, siinä on kaksi USB-paikkaa, eli voi sitten jakaa virtaa johonkin muuhunkin samaan aikaan. Toi toinen, ensimmäinen pankki, minkä mä ostin, niin on ollut kyllä kovassa käytössä. Että joo. Noin. Siitä sitten. Tämä pitäisi olla 70% ladattu tämä, mutta en mä sitä nyt tarvitse vielä tällä hetkellä. Mutta tämän Osmon akku pitäisi kestää 2 tuntia, jos käytetään riippuu videolaadusta. Semmoinen sitten on Osmolle oma virtapankki. Sitten toi kolmijalka. Joo, täällä on oikein vatupassit ja kaikki. Ja tuossa on kans, mutta on tossa siinä nykyisessäkin on kyllä tuo. Voisi ottaa melkein toisen tämmösen. Sitten olisi 3 jalustaa. Yhden tonne. Vähän niinku semmoset, että ei sotketa verstaalla ja pari sitten tämmöiseen verstaskäyttöön. Tenkäs tuo sitten lähtee noin. Tämähän muistaakseni ei olekaan sama valmistaja, mutta tyyli on kovasti sama. Veivi on siinä ja joo.
tässä on tämä koukku, niin saa tota noin, niin laittaa painon siihen sitten, jos tarvii tukevuutta lisää, vaikka tuulisella ilmalla tai muuta. Niin. Joo. Siinä on taas kuvauskalustoon parannusta. Sitten olisi mä en ole vieläkään hoksannut, miten toi, kun ohjeessa sanotaan, että ja esittelyssä, että toi osaa niin kuin löytää aina, jos menee rajojen ulkopuolelle, että löytää uudestaan kohteen, mutta ei se kyllä nyt löytänyt. Siinä on joku niistä kolmesta asetuksesta on se, millä se löytää automaattisesti, vai se tai sitten on huijattu. Joo. Tässä olisi taas kadotti. Mitenköhän tuo nyt oikein? Taas vähän isommalta alueelta. Saiskohan se nyt? Ei, nyt se meni niinku. Mikä ihmeen sydän siellä leikahti? Se ei ainakaan seuraa. Merkillinen laite. Se on heti kun kääntää niin kuin kasvonsa pois, kadottaa. No, jatketaan nyt tämä.
En nyt vielä oikein ymmärrä tätä, mutta pistetäänpä se nyt silleen lukituksi, niin sitten se ei hypis siinä omiansa aikoja. Joo. Elikkä siinä on PT:n tota noin niin lokasuoja tai lokasuojat. Ja tota noin niin niin. Nyt on sen näköistä pakettia, mitä mä oletinkin. Näyttää ainakin semmoiselta kuin pitäisi suurin piirtein.
Kyllähän tämä nyt voisi olettaa ainakin. Sinne päin olevan. Silloin kun mä tätä tilausta tein, niin oli useissa liikkeissä vaihtoehtoja, mutta missään ei ollut tätä vilkun paikkaa, reikää valmiina. No kyllähän minun reikä saadaan aikaiseksi ja se siitäkin jo. Sitten mä ajattelin, että mä rupean etsimään enempää. Joutuu sitten vähän ylimääräistä askartelemaan, mutta näähän täytyy ensin tota noin, niin toi tämä puoli pohja maalata ja suojata ja suojata ennen kuin tän iskee kiinni. Ja vielä sitä ennen sitten tehdä tuo vilkun paikka, reikä. Ja sovittaa ennen kuin rupee tekemään mitään siihen. Pitäisköhän meidän mä tahdon tehdä nyt niin, että tekisi niin mieli jo kokeilla tuota kohdallensa. Onko täällä tilaa siihen? Kyllähän tuossa periaatteessa olisi. Joo, mutta mä tarvitsen tehdä niin, että puran ensin ton toisenkin tuosta. Nähdään heti, että onko siinä lommoja tai muuta ongelmaa. Suoraltahan sekin vaikuttaa, että jo lommoja jo valmiina. Nokkapelti on tota noin niin kans tulossa.
Mutta tehdäänpäs nyt niin, että mä valmistelen tonne, tota no niin, valoa ja vähän tilaa, että pääsis vähän testaamaan tota paikalleen. Katsotaan nyt sitten. Näkee, että onko se edes sinne päin. Kyllähän se. Ei ainakaan mitään metriheittoja ole. Kyllä. Hui. Niin tota. Näyttäisi siihen kuuluvan. Täytyy tarkemmin mallailla sitten, kun saatan tonne nosturin puolelle, niin kattelee sitten vähän tarkemmin, laittaa parilla ruuvilla kiinni ja tota noin, kevyesti. Ne tuppaa aina nämä tarvikepelit olivat semmoisia, että ei ihan niin tarkasti istu kuin niin sanotusti alkuperäispelit. Mutta tätä osaa mä nyt tässä ihmettelen vähän sen, mutta niin ei siinä ole kyllä, että se tulee toi keskimmäinen muoviosa sitten siihen. Enää muistakaan, miten se oli, kun purkamisestakin oli vähän aikaa kulunut. Mut kyllä tää niinku siihen, tää täytyy varmaan sitten noita korimuttereita laittaa tänne sitten, kun kiinnittelee. Täällä ei niitä ole. Vanhat lokarit on vielä tallessa, niin tota, katsoa siitä niitä, oliko siitä sopivia kiinnikkeitä otettavissa vai tilaanko tähän sitten niitä erikseen. Kyllä vaan. Se sinne sopii. Vähän niin kuin helpottaa, kun tietää, että ei pitäisi olla mitään suuria sopivuusongelmia. Nokkapelti on sitten vielä
reissussa. Se on jo viikon ollut. Mutta joo, siinähän ne. Talakaa tulee taas saarasta, pitää pikkusen saada siivottuukin tällä välillä ja pääsee sitten jatkaa. Joo, nyt tosiaan on vähän koko ajan jotain muuta touhua, niin oletin, että olisin tänään päässyt PT:tä jatkaa, mutta ei nyt vieläkään sitten. Joo. Se on semmonen. Kellokin on jo niin paljon, että ei tässä viitti enää vaatteita vaihtaa ja sotkee itsensä puolen tunnin takia.